Se mun vanha hoito. Se oli ihan hirveä skännissä, kun me bylsittiin. Sen takia se ei muistunut mua. Siis sulla on lapsi. Meet sinne ja esität mua. Siis mitä? Niin? Tuli lasta kattomaan. No kuka sä oot? Lapses isä. Ja on komia poika. Vai onko se tyttö? How fun do? Tää on Simon isä, Simo. Tervetuloa sukuun. Aha, hyvä. Mikäs teidän nimi on? Tommi, Antero, Niikko, yleensä. Moro. Mikäs sä oot miehiäs? Eläinlääkäri. Ammattinäyttelijä. Mitä sun jalalle on tapahtunut? Sarvikuono astuu Afrikassa päälle. Mites kakkapuoli? Toimiiko kaikki kakat ja...